Vuosittainen vaelluksemme suuntautui aina entuudestaan tuntemattomille vesille, mutta tällä kertaa yllätyselementti oli vielä tavallista suurempi. Porukan innokkaimmat kartantutkijat olivat tehneet kohde- ja reittisuunnitelman valmiiksi, ja meille muille se, mitä tapahtuisi seuraavien 8 päivän aikana, tulisi olemaan täysi yllätys. Edes kohdemaa ei ollut tiedossa. Nyt suunnattiin kirjaimellisesti kohti tuntematonta. Ja ukeimmilla alas. Voiko ottaa pois? Ota pois. Pikkasen pöllämystynyt olo on ainakin allekirjoittaneella, nimittäin tapani mukaan nukuin tän loppumatkan ja nyt on ihan kirjaimellisesti niin aika semmonen olo, että ei tiedä missä ollaan. Niin sen verran katseltiin, että aika pohjoiseen tultiin ja tultiin Torjan rajan yli. Ja sen verran katsottiin, että kanootit oli katolla ja lähtiessä, että tää todennäköisesti on kanoottiretki. Haluatko joku vähän kertoa sen verran, mitä tässä vaiheessa voi paljastaa reissusta? No kanoottiretki siinä mielessä ainakin, että kanootit on mukana. Ja tielle palataan sitten 7 päivän jälkeen, että semmonen reissu ainakin. Okei. Ei liikaa paljastu. Meillä on meillä tietämättömillä on pikkasen tällaista epäluottamusta teihin tietäviin sen takia, koska tuossa oli niin monta hämypysähdystä, niin monta kertaa oltiin jo lähdössä retken päälle, että se ei tiedä mihin luottaa. Voi olla, että me vielä kamat laitetaan kyytiin, kanootit katolla ja lähdetään ajamaan. Mutta tällä hetkellä maisema näyttää tältä ja seuraava askel on tuntematon. Kohti tuntematon. Vetää vähän kanoottia alamäkeen, katsotaan mihin mäkeen vetää sen jälkeen. Onko tuo luistovaa pitoutuu? Jahki on hyvä talvella ja kanootti on hyvä kesällä. Tulee melkoinen puuha päivä, mutta seikkailut on aina semmosia. Joo, ei lähdettykään mennä tuota laaksoa pitkin, vaan suunta lähteekin vähän niinku yläviistoon. Lähdetään nousemaan tänne. Tästä nyt tuskin näkee mitään, mutta ihan hyvä urakka. Hyvä se on siinä. Tehdään tiimillä sitten. Ei sovi alkaa resua. Se on hyvä, että teillä on kypärät päässä. On parempi laittaa kypärä päähän, että jos lähtee liikaa nousee laukalle tuossa ylämäessä, niin pysyy turvallisesti. Sekin ohi. Vaikuttaa se järjettömältä hommalta kantaa kanootit tunturiin vielä muiden kamojen lisäksi, mutta sieltä ollaan nyt noustu. Voihan pojat, nyt mä kerron teille, mitä mulla on mielessä. Vasemmalle. Hyvä tiimi! Hyvin mahtuu 3 miestä samaan kanoottiin. Kyllä. Paljon ruokaa ja säkki poikinen. Etumaisella on turistipaikka.
Ei kyllä, voin kohta ottaa melan. Tässä nyt taas pala kerrallaan selviää tätä reissusuunnitelmaa, mutta ilmeisesti tässä tämmönen ensimmäinen melontaetappi vedetään 3 päällä. Teppo ja Juho tulee 2 päällä perässä. Ja sitten vielä vissiin uusi kantopätkä, mutta sehän selviää kohta. Kello on jotain, mitä olisiko 8, 7, 8. Aika lailla joo. Tästä keskeltä on muuten tämmöistä aika ulottumaton, vaikea ulottaa. Tää on varmasti Rautujärvi tämä. Joo, on syvä. Tähän viikoksi. Ei. Sitähän ei tiedä. Alkaa tässä hiljalleen niinku reissufiilikseen päästä. Ollaan päästy tuolta autotien melusta. Siinä mielessä erikoinen sää, että... Leiri siitä. Kala tuo. Tarvetta kahluukengille, krokseille, haaville. Kaikkea löytyy. Tiipetiläinen kauppamatkaaja. Hienot on maisemat, kyllä jylhää, karua ja kaunista. Sen verran vissiin nyt niin kun on tiedossa, että nyt niin kun loppu raahaaminen, meillä oli pari siirtymää tossa. Ja ainakin hetkeksi loppu raahaaminen. Tältä päivää. Tältä päivää ainakin. Nyt lähdetään järvihommiin ja jossain vaiheessa kai myös sitten joki. Jokihan me nyt varmaan tämmössä niinku järvihommia tämä yö ja huominen päivä. Jep, ja nyt on niinku, kaikki ei vielä laittanut vapoja, mutta ensimmäiset vaaput laitetaan vetoon tossa. Teppo pisti fisketur jäpittä. Joo, näin mä katsomaan. Tiedän, että pojilla on vähän tiukka väli. Ei uskoisi, että siinä on 2 ammattimeloja. Aika syvä järvi. Ja ensimmäinen leiri lähestyy. Onko näin? On, varmaan 50 metriä. Mukavassa myötätuulessa ollaan saatu livuskelle. Ei paljon tarvinnut meloa. Semmonen. Ja sanopa Suolakalan järvi, niin kuin heillä oli puhetta. On ihan ei mennyt niinku Samuelilla yhden heiton ihmeellä. On pikkasen liian vaatimaton siihen hommaan. 3. heitolla. Ja oliko niin, että sun lempivärillä? Joo, juurikin tuolla, minkä mä oon aikanaan menettynyt ja 3 vuotta kaivannut. Ja napahti siihen. On se paiko ihanammin päivänä alkaa. Ensimmäinen aamu tai toinen aamu, kun ensimmäinen oli kotona, mutta toinen aamu täällä Kairassa nyt, tai toinen päivä. Aamupuuroa keitellään ja kyllähän pitää puuro keittää, kun tuohon taimenelle jotakin kylkiäidestä eli raudulle. Pojat on täällä aamutuimaan laukkanut järvellä toiselle ja onkinut kaloja ja kyllä tää kalareissu taas tuli tästäkin. Ei mennyt soijarouhen puolelle. Ja täällä ensimmäinen kala. Mikä kala?
Rauti ja taimen. Onko teillä tupla? Onko teillä haavia? Ei. Lapin miehet reissussa, täällä haavia tarvitaan. Oliko se rautu? Joo. Hyvä. Ai. Hienoa. Me laitettiin tuolla vielä kalakamoja ja kamerakamoja valmiiksi. Oi, komee! Hieno rautu. Ja taimen myös, Karri. Ei väheksytä sitäkään. Hyvä pojat. Tässä voi taas todeta, että olette tuonut meidät kalapaikoille. Ei ole Soijarauhanjärvi tämä järvi. Ei ole Soijarauhanjärvi. Teillä näyttää toi kanoottitiimi olevan sellainen, että se on ennenkin toiminut yhdessä. Ennenkin on nostettu tuplatärppejä. Näyttäkäähän nyt vähän lähempää näkyy. Mika saa raudun, eikö näin? Ja. No, mikä fiilis, Michael? Loistava fiilis. Sellainen sumunen aamu tunturissa ja se on aina kutkuttava fiilis, kun lähdetään, nyt vielä pystyy olemaan kanootissa, niin kun lähdetään järvelle. Ja hyvää tuntuu olevan tarjolla taas. On se. Taas Ihastuneet ilmeet kasvoivat. eilinen raahailukin unohtuu aika mukavasti, kun Joo. ensimmäiset tärpit on Velat rautoja. muuttuu saataviksi. Aika hyvin alkoi. Tuohon johonkin, missä niitä pärsi. Joo. Aika hyvin alkoi reissu, että mä vielä nukuin, niin Juho oli saanut, saitko sä 2 taimenen ja raudun? Joo, 2 pikkutaimenta ja päästiin tois. Ja tommosen ehkä vajaan puolen kilon raudun. Ja sitten Teppo veti siihen perään vähän isomman raudun. Ja sitten noi pojat tosta rannasta heitti kanootilla. Ja varmaan ne on nyt tuolla kauempana luodolla, niillä voi olla hyvinkin lisääkin kalaa. On niinku ruokakalat jo saatu periaatteessa, ainakin jonkunlaiset. Ennen kaikkea lupaava alku uudella järvellä. Ja kertakiellon päällä. Oliko kala? On sitä koko ajan tärkeää. Ei tuossa niin matala kala. Noniin. Jäänä tuntuu. Täälläkin. Ton tupla. Tämä nykii ainakin huomattavasti enemmän kuin äsken. Ihana punainen, aivan mahtavaa. Meillä on tuplaraudut. Ai. Saatanko 2 rautua samaan haaviin? Onko tää solomus? Vahvoja. Ei niin iso kuin miltä tuntuu. Onpa hienot. Ihan samannäköiset. Ihan samannäköiset. Vitsi nyt. Jos laittaa tuonne. Katsotaan, ettei mene sotkuun. Sulla lähti jo irti. Oi. Ihan punavastasi, ihan punavastasi. Tätä molemmat olla irti. Onko? Onko se munkin? No sit mä otan kyllä sieltä pois, kun se sotkee muuta. Missä se on kiinni? Se on haavisa. Kaunis keli. Näytä. Oi että. Värinä meillä oli uusi lottoväri, iso koko eli metrin laku. Metri laku lempinimeltä. Miten se lähtee kun? Onneksi alkaa. Päätä hyvä. Näkö pääs. Se vapautus. Täällä kalasyönnillä. Pojat tuolla meillä on. Menee sinne järvelle mistä lähettiin, kun ei tule tarpeeksi kylmälaukku järveltä.
Tämä oli varmaan se äsken, tätä ei ainakaan verestetty. Joo. Sinne nappas. Joo. Pikkasen parempi rauta kuin nuo meidän edelliset. Joo, tuommoisella isommalla lusikalla. Jämtlandilla. Ne on meillä uusina tällä reissulla ja hyvin on tuntunut pelittää. Vähän semmonen hämmentäväkin tilanne, että niin kun ylipäänsä rautatärppi voi jossain olla niin kun kova juttu, mutta nyt on niin kun jo tässä vaiheessa reissua vähän fiilistelee, että vähän isompi saisi olla ja nyt tuli sitten taas pieni parannus meidän venekunnan saaliisi. No niin. Vähän tästä syöskentelee. Ei, hienoa. Joo, se tuntui semmoilta pikkuselta, että vähän... Joo, Juho sanoi, että ei ole iso, mutta oli se ihan hyvän kokoinen. Otettiin Vilmille. Noin. Mitä lie? Montako teillä on se? 3 rautua, 1 time. Ensimmäinen kerta, kun aloitin fisketuulin raudulla. Viimeinen. Kyllähän se tehdään veestä heijastelua. Cabbage. Se voi olla rentoa se. Vastuuli ihan kuin jännittäneen. Satasia. Eikö mitään? Joo, olisiko se tuo? Mistä pojat tietää, että kala on syönnillä, niin siitä, että heität tuonne, laitat vavaan näin rantakivikkoon, meitä antaa Karrille haavin, tulet pari minuutin päästä takaisin ja katsot, että siellä on taime sen siiman päässä. Ottaa pohjastakin nyt paikalta. Harjoittelu. Tuo siinä on. Hetkellä. Päivävuokraa vähän nostamaan. Tämmönen ne parkkikin. Tervettä nokku. Vaan nokka ja heitä yskä pois. Tervettä pari nokkoa aamulla. Niin. Saa herää. Jaa. Rupeammeko fileoimaan? Kumpi heittää? Vähän semmosia rutiinirautoja alkoi olla nyt jo. Ei enää loppuvaiheessa tarvinnut välttämättä heitellä. Paluumatka melottiin ilman uistimia. Joo, alkoi olemaan semmonen aika sopiva määrä tätä kalaa nyt meillä. No jos mie ammun tästä, vai miten me tehdään? Tämä on linjastomeininki. Tehdään me vai ammuksia ja suolet pois. Niin. Tai mie ammun ainakin niinku auki nämä kaikki. Niin joo. Se hyvä taktiikka. Joo. Pääset joku ampuu, sanotaan näin. Se on Juhalla pari vuotta, kun viimeksi on taimen tirissyt pannulla, tai ainakaan fisketurtaimen. Kyllä. Ei kun tämähän on... Eikä ole vieläkään. Niin ei tää ole taimen, tämähän oli rautua. Niin, tää on Punalihasta. hyvä. Ei meillä lasketa. Ihanaa. Maistuisiko kuvaajalle rautun nahka sitten? Kyllä kiitos. On varmaan aika kuuma. Oh. Pistä johonkin. Mä tuonne vähäksi Pistä vähäksi aikaa vielä. Taitaa vähän aikaa lämpenee tuonne.
Meillä nyt raudut paistuu ja jokunen taimenkin sillä seassa. Pojat pistää perunamuistia siihen kylkeen. No joo, mutta kenellä? Yksi on nyt joukosta pois tässä ruoanlaittotilanteessa. Mikaelilla pikkasen huono happi, niin se meni ottamaan lepaa tonne telttaan. Toivon mukaan mies siitä sitten toipuu. Niin. Mutta tänään kuitenkin hyvä päivä siinä mielessä olla vaakatasossa, että ei olla liikkumassa. Ja teltta pysyy tässä ja huomenna vasta sitten liikutaan, jos miehet on kunnossa. Tässä oli itse kullakin pikkasen huonoa jamaa, mutta ainakin itsellä nyt buranan jälkeen niin huomattavasti parempi olo. Ja kyllähän se piristää tästä, kun rauta paistuu pannulla. Ai mitä Teppo? On Veikko. Mikä se piristää Teppua vielä enemmän kuin pannulla oleva rauta? No se on semmonen asia, että näette aamulla tai 00:00, kun kello lyö. Mulla on 13 hälytystä tuossa, niin silloin me haamme tuosta rantapenkasta suolakalarasian. Teppo lataa semmosen keskikokoisen pakettiauton kokoisen suolakalarasian sinne rantamättäälle ja sillä odottaa. Siellä se on. Onko se samanlainen? Hienon näköinen kun tulee tuolta. Nämä jää älyttömän mahtavia kaloja. Jep. Irrotan nyt itse. Tämmösiä. Niin ei haluais periaatteessa ne irrottais, koska vähän niinku pitäisi lopettaa kalastelu, kun ei ruokakalat. Sais irrotella. Onhan nää nyt niinku taas herkkuu tulee silleen vähän niinku, ettei ymmärräkään. Tässä näkyy kyllä hyvin miten kaunis vatsa. Yes. Se tuli muuten, hei nyt tää oli eka kala tällä. Karamellinilsulla. Saattaa olla se sama kala kuin Kopasen kanssa. Joo, varmaan oli. Seuras. Tai sen kaveri. Tökkäs sitä siinä. En tiedä, se on. Näistä on ollut hyvin vaikea sanoa. Jopas menen tänne, niin näkyy. Tuntuu todella hyvältä, mutta Haavi on tuossa takaa. se oli silleen, että 3 aktiivista pyöräytystä ja pysäytys ja samaa. Niin ulkopalka kiinni. Joo, Joo, se pyrstöstä kiinni. Ai. Täällä jo kerettiin makustella monsteria. Se on näin päin kyllä vahva se kala. Jossakin evässäkin. Avistelin vähän toisin. Katsaa evässä kiinni. She's been down this road 100 times or more in disguise, no compromise, the queen of the dance I know. Liityn kohta melonta vahvuut. Nyt on kala. Siellä on jotain. Otanko ton melan pois? Siellä on jotakin. Tuolta pinnaa tulee sama. No älä pahaa. No iso kala.
Pärjäätkö omi? Täällä on iso rauta. Mitä ne kylillä puhuu? Ai, oi, pistäs tohon käteen. Wow, se tuli nätisti tohon. On toisellekin varmaan. Se näytti tuolla kaukaa, että se ei oo iso. Niin näytti. Ja sit kun sä et osaa tosta sä et osaa arvioida. Ei siitä osaa. Kanotin veto päällä ja kaikki. Niin. Hieno kala. Eihän meillä ole mitään millä kuvata. Laitapas tuohon kameraan sitten. Mulla on akku loppu. Mitäs meillä tänään valmistuu? Sattuu hyvää suola tänään. Rautusoppa. Rautakeitto. Tuliko majoneesi vastaan? Mikä siellä on? Siinä on rautusoppaa. Se on soppailta. Ja pikakriisi. Miksi pikakriisi? Ei ole alkaa hautoa. Oletko vähäksi aikaa tämä? Oletko vähäksi? Onhan ne pörrää. Ei ihan piinaksi. Joo, ihan niin kuin ei sötökät löytänyt meidät. Joo, ja vähän tuo tuuli palvelee niitä. Ei oo ne. Se on Kari muutama itikka tuossa otsan rajassa. Kenellä? Omassa. Vielä ei pari. Vielä. No loput saa olla. Vedä auliksena siitä. Aulis Gerlander, sulle mulle. Aulis Gerlander, eli Visketun reissun ruoanjaon virallinen valvoja. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Lasketaanpa. 3. 3. 3. Ja 3. Ja 4. Jokainen jyvä lasketaan. Se siinä. Se siinä. Hyvä. Otti opani. Kovaa polelemaan. Uuteen aamuun on herätty. Kello on 8, pojat ylös. Tässä ollaan. Tänään on pojat semmoinen seikkailujen päivä. On paljon sellaisia asioita, mistä me ei vielä tiedä. Niin tekään et tiedä. Ei, se on mukava. Se on mukava tunne. Pitää elää mysteerissä täällä Kairossa joskus. Vai mitä, Karri? Joo. Sen verran on karttaa paljasteltu eteenpäin, että siellä alkaa jokihommat pian lähestyä ja jäätään vähän jylempi järvimaisema taakse. Näemme Suvannolla. Eli nähdään Suvannolla. No niin, tässä Tepon rakkaudella suolaamaa rautusuolafilettä. Saan esitellä tämän linjaston teille. Täältä äärivasemmistosta nykyään tyhjästä suolakalapöntöstä. Oliko Vilman karkit? Ei ole Vilman karkit. Ei ole Vilman karkit. Vilma ei enää sponssaa meidän reissuun. Sinikantisesta suolakala-astiasta lähtee file tänne leikkualustalle. Sitten välitarkastus. Opinille vetästään vielä väriä kunnioittain niin ylimääräiset roipheet pois. Sitten tulee välikahvi. Ja sitten loppusijoitteluastia meillä on tämmönen vahva kalapussi ja siellä on jonkin verran filehakkelusta. Ja sitten jos täällä joku rautunnahkakenkiä haluaa vielä jalostaa, niin tästä löytyy sitten epämääräinen kasa tätä materiaalia.
Aamuvuorossa. Se on kun Teppo saa valvoa suolaraudun määrää, niin sitä on. Sitä riittää. Se on suolakala. Nyt vielä on tuota kalaa tullut, niin ei tarvii sääskiä laittaa leivän päälle. Aika hyvä heitto siihen. Teppo. No? Hyvä suola. Parempi mieli. Solemikhän! Tää on yli rautua, kun rätkistä pilkki vaan. Ja kala. On täällä rautu nyt. On se muuten on se rautu. Se on rautumies. Se on jämtissä taas. Nyt on parempi kala. On parempi. Nyt on hyvä kala. Nyt on hyvä kala. Oh. Tuleeko ne vielä? Tuleehan se. Nätti rautu. Se on mun isoin tällä reissulla. Pojat sanoi, että ei enää rautuja tule tästä päästä, mutta tuleehan täältä. Tää vapautti itsensä kyllä tämäkin. Mikä värinen oli vielä? Se on tää viherkeltainen Jämtland. Pojat sanoi, että ei ole enää rautuja tällä puolella järveä. Mulla on 2 tärppiä ja toinen pikkasen parempi. On tän reissun komein. Ja nyt on alkanut jokihommat, mutta Karin sanoi, niin huipputulva tällä joella on jo jokseenkin ohit. Ottaa se pikkusen kilpasta. Sivuraapasu niin kuin sanot. Sulla jää lotto kiinni johonkin kiveen. Kato mikä meillä on tippua. Se on vesimeloni. Se on painava lakka. Kevyt retkeilijän lakka. Meloni päällä. Olisiko Mikael maistunut? Oi. Kauhea hiuva. Auttakaa pojat. Voi huken perinteistä. Räystässä kulpa. Sen syykä. Onko sulla pikku kahvit siinä? No vois olla kyllä. Siinähän se on kätevä hörppi. Saako se pikku kahvit tästä? Kairassa pikku kahvi. Ja oikein, nyt ei ole oikein voikkaria, mutta nyt on tämmöistä kuivalihaa. Mikael, No, otatko se oikein vahva kahvi? joo, oleks se teipannut kuitenkin etiketit? Tää se vitamiinia ottaa näin reisun päälläkin. Oi, Rautujärven vesi ja joku sekoitus tässä ja kyllä on hyvä. Täytyy sanoa, että kyllä tämä kaikki menee. Kiitos. Joo, nyt on jokijakso alkanut ja tultiin tämmöiselle ensimmäiselle yllättävän syvälle pikkulompololle ja tässä pintoo kalaa monessa paikassa ja nyt on semmonen perho, mikä on ihan väärä tähän kohtaan, mutta pitää vain uskoa. Koitetaanpa. Joo, pojat tuossa ottaa kanootteen kanssa, niin ei annettu niille lupaa vielä uittaa tänne. Pieni tuulenpide tuli. Yritän löytää se isoinen. Jos pienillä on siinä, niin sotkee meidän suunnitelmat. Oliko jo? Joo. Varovasti. Tää on uskomaton, siis tässä on niin kun, ei varmasti näy tästä pinnan läpi, mutta tää syvenee varmaan ainakin 4 metriä tästä ihan heti.
näytti oikein semmoiselta kalapaikalta. Noniin. Nyt siellä on jotakin. Siellä on jotakin. Harvinainen kuvakulma oli mulla, kun kuvasin eestäpäin perhon. Pikkurautu. Taima. Ei kun taima. Joo. Ihan tämmöstä pientä. Candy niin sanotusti. Tämmönen mikä joskus laitettiin tortilla, muistatko? Juu. Semmonen lompero. Jaha. Jaha pojat, syönkö Metusalem nuuteli? Vois olla. Kääntää toisinpäin. Alkaa jokihommat ja aika komeassa paikkaa ensimmäinen lounastauko. Tässä tämmönen muutaman metrin köngäs ja sitten ei oikein tiedä taas mitä siellä edessäpäin, mutta Joelta toi näyttää. Jo tosi hyvältä. Tosi hyvältä näyttää. Laitanko sulle? Ja maistu. Laita. Jep ja maistuu ja keli lämpenee. Tässä on ihan alkaa olla hiljalleen työpaitakeli. Vaan me pipot painaa kuntoon. Kala siellä vissiin. Ja näistä pikkulompoloista, mitkä jää näiden kivikkokoskien väliin, niin kaikista on tullut kyllä kalaa. Ja varmaan tulisi isompaakin, jos olisi aikaa jäädä vaikka iltahämärää odottamaan. Aika syviä monttuja. Sulle mä laulan, laulun kauneimman. No. Pikkasen joutuu raahailemaan välissä, mutta sitten näissä suvantoissa ne pätkis aika hyvää tärppijuhlaa. Vähän turhan kiinnostaa. Joo. Mä oon melko varma, että siellä pelleiltiin. Ei aina. Mitä? Oi. Nyt on pakko olla parempi. Nyt on pakko olla parempi. Nyt mulla ei sitten haavi. Ei oo hauku. Nyt on pakko olla parempi. Toivottavasti ei. Kyllä se ainakin vetää nyt niin hyvin, että... Iso kivi, ettei se sen alle varmaan. Ei! Vitsi! Pääs irti. En, se oli just tossa näköetäisyyden päässä. Näit se, Karri? Vitsi, toi jäi kyllä vähän harmittaa nyt. Ai. Tää on samaa, mihin on tullut hyvin tärppejä tällä reissulla. Tosta.
Mä näen kyllä tonne ylös eteenpäin. Se jatkuu ihan kivenä, tuossa on vaan ihan pikku lompolo. Joo, mä ajattelin tuosta. Juho, heitä tiukka tilanneraportti. Tiukka tilanne. Ajattelin, että opaan tuossa kuvakameralla ja surkuttelin, että mihin ne päättävät taas noin. Kyllä tämä tästä. Monipuolista seikkailua. Hyvä keli. Joo, minkälainen päivä se oli opa tänään? No työ etukäteen vähän sanoitte, että saattaa olla, että tulee kanootin roudaamista, saattaa olla, että tulee vähän korkeuskäyrien halkomista ja niitä oli kyllä. En tiedä oliko teidän niin odotettu, että oliko yhtä paljon, mutta oli aika paljon. Mutta oli sinänsä kiva, oli mukava keli ja sinänsä hyvällä fiiliksellä roudailtiin, mutta nyt on kyllä kiva olla tällä leirissä. Ja tähän ei ehkä kauhean semmonen ideaali kalapaikka, mutta kuitenkin tommonen, mihin saattaa tuossa illan tillukassa niin joku kala nousta pintamaan. Jos ei tästä tai sitten lähdetään kokeilemaan, mutta ainakin Tepolla ja mulla oli kova into, että lähdetään vielä iltaa vasten tai yötä vasten kalaa sitten. Joo, täällä tausta juonimaporukassakin on ollut vähän semmoista jännitystä, että kuinkahan täällä joella vettä riittää. Ja no eihän täällä mikään tulva tietenkään ole, mutta yllättävän mukavasti kuitenkin ollaan päästy. Vähän tämmöisen reissun niin kuuluu oletustikin tämmönen raahailu, mutta pikkuseikkailu. Ja tuossa oli niin kuin varmaan suurin osa kuitenkin käytettiin kävellen, niin kuin ainakin ajallisesti niin kävelyyn, kamojen siirtelemiseen. Mutta sitten välietapit oli kyllä ihan mahtavia melontapätkiä. Joo, ja kyllä joki oli semmonen, niinku, miten se nyt voisi sanoa, taimenia oli, niitä sai niinku pilkkimällä ja heittämällä, uistuttamalla, melkein sai niinku haavilla nostaa, jos olisi halunnut. Vähän standardista isompikin. Joo, aika juhlava päivä. Juu, hieno päivä. Ja tässä tuli juuri tyylinäyte päivän saaliista, eli... No se ei ole kyllä päivän saalis. No on se eilispäivän saalis. Täällä on tyylinäyte tämän päivän. Eilispäivän saalis ja siellä on tämän päivän saalis. Tepon rakkaudella suolaamaa kalaa, Mikaelin rakkaudella kräämittämää ohutta herkkua. Ai että, kyllä maistuu. Olli. Olisi niitä paikkoja kanssa siellä. Ei olla käyty siellä päin. Sitten on se. Katso. Novelle antaa semmosen pienen mukavan raikkauden. Kyllä. Lohjoella, marjasta, metällä, kenkällä. Muu porukka kävi kokeilemassa ton leirin alapuolisen, mutta siinä oli vaan sellaista tylsää matalaa suvantoa ja ei ne paljon päässyt sitä heittämään ja meni sitten nukkumaan, mutta mulla on sen verran kovat poltteet nyt ja on niin hieno iltavalo, ettei malta mene vielä nukkumaan. Lähdin käymään tällä yläjuoksulla, mistä päin tultiin. On tässä aika pitkä tämmönen kivokka jokipätkä, mikä pitää ensin kävellä. Varmaan ainakin kilometri. Sen jälkeen sitten tulee niitä suvantoja. Otin nyt pelkän perhovauvan mukaan. Katsotaan miten miehen käy. Tää on nyt se paikka, missä oli useita tärppejä tullessa. Ja mulla oli se vähän parempi kala, joka pääsi irti. Pitää vähän tiirailla tässä samalla kun lähestyy, että näkyykö tuikkeja. Tuolla joku varovainen oli. Oli tänne vähän pidempi matka kuin kilometri, mutta kuitenkin semmonen, että tälleen yöpuhteena jakso vielä kävellä.
Kato, otti viistettyä perho. Viistettyä pinturi. On kyllä niin vahvoja, että näistä on tosi vaikea sanoa minkä kokoisia on. Taitaa olla tommonen niin sanottu standardi kala tältä joelta. Hieno tärppipinturi. Nätti taimen. Niin. Nyt on 4. päivää aloiteltu ja tuntuu tässä vaiheessa vähän siltä, että reissu vähän niin kuin vaihtuu, että tavallaan tulee niin kuin 2 reissua. Nimittäin äsken oltiin tuolla tunturissa vähän korkeammalla, puuttomalla alueella, missä oli järveä ja rautua ja taimenta. Ja nyt sitten saattaa hyvinkin olla, että kalalajit muuttuu, kun lasketaan tänne alaspäin tänne puualueelle ja pienemmälle joelle. Aika matalalta tuo joki vaikuttaa, voi olla, että aika paljon tulee taas raahausta ja muuta, mutta toivon mukaan sinne kalapaikkojakin osuu välille. Ja sää lämpenee. Vissiin nyt ennusteet lupaa, että saattaisi jopa ihan helle raja tässä loppureissusta puhkoa, mutta katsotaan miten me täällä selvitään kanoottien kanssa könytessä. Jakare. Sitten ei ole varma. Aina kauankos kesälomaa. Milläs banaanilla siemellä? Joo. Minä pistin tämmösen konaaseen. Eikö se täällä pihisikulma? takaritsalla istuu. Takakannalla. Olempi parempi. Mä haluaisin nähdä karhu vielä. Se on kyllä. Varmasti on näissä tullut. Oliko se nyt se karhu? Ei, tuolla oli Hauskan näköinen mula. Olen vielä nähnyt, että onko hauki vai ihan hyvä harju. Hyvä harri. Oota, mä kerkeen videoimaan, jos pidät hetki. Kilo, no ei ole. Alle 50. Tommonen 4,7. Ja siellä on kala kiinni, onko nyt niinku reissun ensimmäinen rauta, eikö tuo harjus ja ihan komeen kokoinen. Koulutusopailla vielä. Hei, hienoa. Se on reissun 3. kalalaji, se on. Kyllä. Komea harri. Kattos, hieno harri. Hei, sehän on iso. No, joku syön vähän siellä. Hirvikki. Katsopaapa heitto tonne niskalle. Onko sulla se pikkulotto? Niitä on kivempää. Se on harrille kova. Ja pien lotto usein. Eikö näin? On. Varsinkin kun on tämmösiä ihan matalia paikkoja. Pystyy heittämään tommoset pikkuniskat. Mikael, onko tämä nyt se Art of Portaging? Tää on se Art of Portage. Se joo menee. Lämmin tulee. Ihan mukava. Mahtava mesta. Sinänsä. Huipputulva ohi niin sanotusti.
Riittääkö te pojalat? Riittääkö te pojalat? Riittääkö te pojalat? Voinko vetää nopeasti säännöllistä? Onko Harri? Ei ole pieni Harri. Hei! Me oltiin uittamassa tätä koskea kanootteja ja sitten tuossa loppuliuussa Mikael heitti perhoja. Saman tien laapas kiinni. Hyviä harreja täältä nousee. Ollaan harripaikoilla. Komeaa. Otan kuvan. Sieltä tulee perästä. 2. Hienon näköisiä. 3. 3 isoa harjusta. Ei seurailee vaan. Voi olla. On kyllä komeita. Ihan mielenkiinnokin vaan, haluan kalastaa. Mulla kun ollaan lotolla. Vielä se on, kyllä se ottaa siihen. Aika vahva kun sä oot. Jep. Hyvin tärähtää. Törkeä iso. Jep. Ai vitsi, me ollaan hienoilla paikoilla taas. Tuossa oli niin tommonen työlästä kantelua, että tää on kyllä mukava palkinto. Missäs meitsin haavi? Se on sulla siellä alla. Otat sä sieltä vai otanko mä? Mä voin ehkä ottaa, voidaan helppoa. Otappa sä. Laitoin ton meidän karamelli Nilsmasterin tai karamelliväriksi nimetyn. Ei aina lotolla lähtis kokeilemaan, niin kyllä se siihenkin ottaa. Komeita! Komeita kaloja. Kauhea harju. Kirveen varsin harju. Onko siellä 3 tuli perässä? Tää oli varmaan se isoin itse asiassa, kun mä näin mihin se lähti, niin mä yritin sille suoraan heittää. Millä mielin, Mikael? Täällä mieli. Seikkailu jatkuu. Erämaa päivä, tuntematon eessä. On hyvät hommat. Välillä vähän raahataan ja välillä kanniskellaan ja välillä syö suklaata ja välillä ongitaan kaloja ja välillä ihmetellään, kun joki vaikuttaa aivan tyhjältä. Ja välillä katsotaan monttuihin, jos on 35 metriä vettä. Ja... Välillä on 35 senttiä. Kyllä. Mitä Kari? Ajattelin katsoa, että onko tässä niitä monttuja vai mitä tässä. Laittaa kalojakin. Joo, alkoi muuttua harriksi tämä. Juu, nyt on semmonen tilanne, että joka jannulla on ainakin yksi ja hyvän kokoinen harjus käynyt haavissa. Ruokakalat on saatu ja aika lepposaa melomista. Välillä 10 metrin monttuja ilmestyy alle, välillä vähän matalampaa, mutta kaloja... On ihan ihmeellistä, että kuinka syviä nämä paikat on. Joo, välillä jotain kaloja tuossa pintoja, sille sitten perho tai lotto tai vaappu on lentänyt ja sieltä aina välillä on sitten joku tarttunut. Lepposaa touhuu, vähän semmonen kesäloma meininki. Jos tuossa alkureissusta niin tuntuu, että tällä reissulla ei pipoa tarvii ottaa päästä pois. Nyt on teepaita kelit ja nautiskellaan. Terve! Terve! Harri Sumanto. Mitä?
öljyä vähän lisää. Käydään vaikka reilokka. Tässä lounastauolla ollaan ja kerkee vähän spiikkailla näistä meidän välineistä, virvelivälineistä, mitkä meillä tällä reissulla on käytössä ja osittain myös aiemmilla reissuilla. Eli se oikeastaan mikä virveliltä, mitkä vaaditaan tai mitkä meidän reissulla vaaditaan, on se, että se menee suhteellisen pieneen tilaan. Noin meidän vavat taittuu nyt tai menee niin kuin 4 osaan, eli vie vähän tilaa. Rinkassa tai kanootissa tarvittaessa laitetaan pakettiin. Mutta sitten toisaalta niin sen verran potku on, että pystyy heittämään pikkasen isompaakin suvantoa tai järveä. Mutta nämä on niin kuin optimoitu semmoiseen tämmöiseen jokikalastukseen ja semmoiseen. Että sit jos ihan puhtaasti isoa järveä heittäisiin, voisi olla vähän enemmänkin jytyä. Ja sitten kelat totta kai aika pieniä saa olla, että meillä on tonniset kelat kaikilla. Ja tommoset, nyt taitaa olla 2012 kuitu kaikilla ja pikkuset fluorotapsit päässä vielä kivien ja haukien varalle. Mutta tarkemmin ne mitkä vavat meillä on, niin meillä on tää 13 Fishingin Fate Questi kaikilla. Eli 4 osa menevä, periaatteessa tarkoitettukin tämmöiseksi reissuvavaksi. Tosi samantyyppinen kuin se mun, jos oot katsonut aiempia videoita, niin se on semmonen valkoinen vapa, mutta se menee 2 osaan. Ja tää menee 4 osaan, niin sopii tosi hyvin tähän reissuhommaan. Karrilla ja Samuelilla ainakin aiemmin ollut tää vapa. Ja sillä perusteella uskallettiin hyvin ottaa koko porukalle, eli nyt meillä on sama vapa tässä reissussa kaikilla. Ja ollaan kyllä tykätty. Ja keloina sitten meillä on kaikilla Okumaa. Tää Mikael ja mun malli on Seimarin HD. Ja sitten Tepolla ja Juholla on ITX:n Okuman kelat ja kaikki on siis tonniluokan kokoa. Se on esimerkiksi semmonen setti, jota voi hyvin suositella. Oikeastaan kumpi vaan noista. Ja vavan toi painoluokka meillä on 5-20 grammaa, mutta periaatteessa oman mieltymyksen mukaan se voi olla 3-15 tai miten tykkää mennä, mutta tää on tämmönen aika hyvä semmonen keskiverto vapa. Tuolla menee vasemmalla kala 2. Tai 1 menee ja 1 on... Se on tuossa ihan lähellä. Just. Joo. Mennään vaan syvempään. Me ei jaksa tommosen lähellä. Tämä reissu Joona. Oi, että on iso. Oliko? Onkohan semmonen ison kalan monta? Teppo zoomailet alle 4-5 harreja, niin ei mie jaksa tuommoisia. Tuossa tulee nyt teitä vastaan vasemman. Ja mutta se tuli omaa kaistaan, niin ei rankasta sitä. Oi, hieno kala. Että on ihanaa. Ja piekana tuolla. Se on seurannut meitä. Se on tämä reissu Joonatani. Tälleen opas. Siinä lähti. Ai että kun oli komee. Katkespa siima. Kato, mulla on Mikael kohtakala. Siellä. Mä näin kun se lähti tosta. Näitkö? Joo. Onko siistiä? On. Tää on just salttihomma, oppaan kanssa me edetään. Jännä, että se otti vaikka se pakeni meitä. Nälkäinen. Ihan hieno kala on. Ai, hienoa kalastusta, häh? Mikaelille kiitos, että sain heittää. Ollut hyvä. Mä luulen, että...
Heitikö se tähän? Tuossa on 2 kalaa. Näetkö molemmat? Vasemmalla ja sitten oikealla eka ees. Ja kolmas seura. Nyt ei. 3 harria kävi tuota pouistimessa. Peijillä on. Silleen meikä vavalla silleen säköttää. Oi mikä vastaisku sieltä tepeet sille tulee ja uskomaton kaksinkamppailu on tulossa. Millä tästä selvitään? Siellä on toinenkin typär vieressä. Minkälainen serkku kokaa siinä on? Nyt saa vaan istua. Nytkö saa istua? On se valtava jö. Teppo! Teppo kiskoo kalaa ja täällä 3 kameramiestä kuvaa. Riittääkö se? Kilo harri, hä? Että on todisteita, että Teppo kilää tällä reissulla kalaa. Siinä. Ai, nyt siellä on jotakin. Nyt siellä on jotakin viimeistä. Mitä se Teppo tää on? Oli kyllä kunnon kilpailu, kun 3 härriä. Joka ilmansuunnasta tulee puhimaan ja puhimaan. Mukavaa maasta. Jos tuossa välissä oli vähän rennompaakin meloskelua ja liplattelua ja vähän kalastelua, niin nyt on pikkasen rankempi vetotaipale tässä just ennen leiripaikkaa, minkä pojat on suunnitellut. Muutenhan tää vielä meni ihan jees, mutta tää maasto on aika hankalaa tällaista kivikkoista ja nilkan tappomaasto. Louhikkoa, tämmönen 12 kilometriä kanootin rajasta nyt penkkojen myöten. Ei vaan joku... Mitä? Me oltais nyt puoli kilsaa tuossa käveltyä loppuun, ei näy. Ei näy vielä. Katsotaan, ei ole vielä tullut muut vastaan. Mehän jäätiin tähän Teponkaan niin syömään suklaapatukkaa. Mutta ei me olla osallistuttu millään tavalla tähän kantoprojektiin. Otetaan vähän kevyemmin, kun tuossa flunssa ollut. Tänään onneksi parempi päin, mutta se on... Minä vähän niinku oletin, että meillä saattaa saada koko jokihamme tämmöstä. Niin siinä suhteuttaa, niin ei tämä nyt ole paha. Joo, ja tuossa oli niin mahtavia kalapaikkoja välissä. Joo, veikko. Se tosiaan loppui se Harjuksen huippupaikat loppu, että tuossa loppumatkasta ei tullut nyt ei niin paljon. Mitään, että ne oli siinä jännästi se vaihteli. Lompolon molemmilla puolilla rivissä. Pitäisikö mä kuitenkin lähteä jatkamaan? Ja syömme tämän. Syömme tämän. Lähet. Tämä oli se sama päivä, kun me mentiin sinne alemmas, vai eri päivä? Eri päivä. Joo. Seuraavana päivänä mentiin. Siinähän ei otettu ahvenia juuri mitään. Ei. Heitetään samaan aikaan siinä niskalla perhoa. Molemmilla tuplaperhot kiinni. Molemmilla tuplaperhot samaan aikaan, molemmilla toiminta. Aha. Ja sillä. Ella ja Juho. 4,5 kiloa. Se oli iso. Semmonen iso vesi. Sitä ne raijas. No teillähän oli vyöti. Haluatko sillekin jäädä mieleen? Teppo, Jep. Ai, kopalosormit. mitä meillä tänään valmistui? Ota uusiksi. Tuli tähän liekki toki. Keski on aurinko. Maki. Siinä ei mennyt kauaa.
Linnasta haki. Joo, sieltä kuuluu fish on. Kometa, väkarri. Pinturi Harriä. Pinturi Karri. Mä vien meitä nyt Suvanolle, me lähdetään sinne päin. Koita Mika napata joku toinen kala, joka vetäisi tähän suuntaan. Teppo äkkiä. Täällä polttelee. Ja tuossa Karrilla sehän katsot tuossa, sillä on opas perässä ja nauttii elämästä. Hieno kalakeli ois kyllä. Ois kyllä vaan rupeis pikkasen aktiivisemmin tuikkimaan. Joo, siellä on pikkukalan mäiskettä, niin jospa siellä olisi isoa seassa. No, onko hyvä? Very good.